Cuéntame que sí. Joder. Cerro. Nyt lähdetään jatkamaan matkaa ja erittäin sumuista on. Hamin tossa irvistelee, että paikan nimeä kun ei vaan meinaa muistaa, mutta tuota, pari vuoden jälkeen jää mieleen. Saa mennä. Onnistuuko? Pitää pistää tuonne mittarin, kato summa, että paljon tuota aukeaa. Niin. Ei kohtu sille, että aukeaa se mittari. Niin, niin. Mitä se No ne syöttää sinne. Ja se rupee kohta tulla. Ai jaa, se huitoo siellä. Ei pitää pinkoodi käydä laittaa. Venäjällä se ei oo yksinkertainen prosessi saada polttoaineen. Jarrupa oli vaihto. Nyt näkyy niin. Mä ehkä kun huolehtis kotona, niin ei tarvitse vielä tehdä remontia. No mä vaihoin viime reissulla. Niin. Mitä on, että huolehtis käytetään kotona? Hehehehe, viisastelee tuo jauhi. Kuulostaa enemmänkin vinoilulta kuin viisastelulta. Täällä on rautta. Joo.
pohjapanssarista läpi. Ei, tosta on se tänne varjaperi kotona. Siinä on reikki. Niin. No voi kekkä. Justi se vähän haasteellisemmat pesistä. Eikä tullu. Me pistämme plastikpattinkia siihen. Artolla oli sellainen pieni ohotilanne tuolla yhdessä vaiheessa ja Sami tuumas sitten, että ei oteta niitä ohotilanteita sitten enempää, niin mitäs nyt tässä? Mä otin tämmösen matkamuiston tuon variaattorin koteloon tosta. Ihan täysin mitätön. Se sattuu osumaan juuri tuonne muovien väliin ja siitä suoraan variaattorikopasta sisään. Eli kylään. Kokki. Masterchef Jauhiainen. Masterchef Uruguay. Pisti Italian padat tulille ja ottaa vähän aurinkoa. Ja... Ihmetellään. No ne. Ruvetaan sitten syöty hyvin. Tehtiin tämmönen uusi variaattorin kuppa, että on vähän tota plastic pattinkia ja sit on vähän kemiallista tahnaa ja oli melkein parempi kuin uusi. Se jostain hajoaa, niin se hajoaa jostain muusta. Oliko Arto hyvä juttu? Oli. Tuleeko se kestää? Kyllä. Niin, sillä on ollut tapana rikkoa noita variaattoreita ennenkin. Laatokalla muistaakseni liimailtiin yhtä. Veetää se possujunassa. Mutta tänne kun lähtee, niin kyllä saa olla niinku vähän kaiken näköistä varustetta meidän työkalua mukana, mikä niinku mielikuvitus tuo tullessaan. Itse asiassa se on tullut vähän niinku vuosien myötä, mitä kaikkea sitä olisi tarvinnut. Nyt sitä on. Nyt sitä sitten on, onneksi. No, kohta, matka jatkuu. Tää näyttää ihan hyvä. Kelluu. Joo, anna, mä vaan vielä, ettei se lähde kääntymään. Jaa,
nyt hajosi jotakin. Ohjaus tehosti hajosi. Pitää kattoo toi suu laakena. Makeella sulake. Pala. Ei makeella. Ohjaus tehosti. Meni vikatilaan taas. Taas herjastaa öljypainetta, mutta lähti heti pois. Tämä on kyllä nyt keittääkin tämä vehe. Ootellaan vähän. Paljon muuttujia nyt. Niin on joo.
Mutta sitten täällä tulee seuraava joenylitys. Niin se joenylitys pitää mennä tuolta, mistä muutkin on mennyt. No se niin noille seuraaville huipuille. Okay. Toi huippu. Se menee kato ton huipun. Se menee tossa laaksossa nyt menee se suunniteltu jälki. Elikkä tässä on tämmönen pieni notke. Elikkä tästä suoraan alas vasemmalle. Siihen jäljelle tästä on 1,09 kilometriä. Elikkä otetaanko tästä linja nyt suoraan vasemmalle siihen jäljelle. Ja se, niin kato, se kiertelee sitten täällä se jälki näitä. Täällä tulee semmosia pikkulamparesoita ihan helvetisti tuolla jossain vaiheessa. Se jälki kiertelee niitä. Mites Sami, monesko kaato tänään? Tää toinen. Pitäisikö meillä ruveta kohta miettimään leiripaikkaa? Rupee tapahtumia tulee. Mistä mä soitin viimeistä rungosta? Vai veänkö suoraan tuolta putkasta? Anna löysi. No kun ei tätä koukkua saa sinne. Anna nyt niitä löysiä. Hyvä. Pihtaat sen vajerin kanssa. Tuli vähän vikavaloja ja muita systeemejä, vähän lämpöongelmia ja ohjaus tehosti heitti toimimasta. Nyt on sitten kohtalaisen raskasta tuo ajaminen. Mutta tuolla teltta on pystyssä. Maastoteltta. Vähän huonosti valot näyttää täällä, mutta tässä on meidän alakarttekokki. Masterchef Uruguay. Peruna, sipuli, pekoni, paistosta. Koskelaskeen juustolla höystetty. Sanopas Sami, miten meni tämä päivä? Silloin kun erettiin hyvin, mutta muuten on vähän vastustanut. Munkin kottimen kanssa. Puukalikka variaattorikotelusta läpitte. Se on paikatti, mutta se ei ihan ole vedenpitävä. Joen ylityksessä vähän tuli vettä sisään. Make, tullut vähän sähköongelma. Jotakin vikasietoa se herjaa. Joo, mä tuossa selostelin. Ohjaustehottisimetto. Mutta kaiken kaikkiaan niin päivä kuitenkin sillä tavalla, kun ollaan edetty ja ollaan saatu ruokaa ja mennään nukkumaan. Ja Aamulla aikana. Meillä on kaikki hyvin. On, kaikki hyvin. Elämä hymyilee.
sen verran tilannepäivitys aikataulusta, että ei varmaan keritä kisaporukan kanssa nyt Jäämerellä. Se on vähän siinä ja siinä. Yritetään huomenna, mutta aika pitkä pätkä on vielä ajettavaa Murmanskin tielle ja siitä Jäämerelle, niin saattaa olla melkoinen savotta. Mutta katsotaan, mitä lähtee huomenna kulkemaan. Ja toi oma vehe on todella raskas ajaa ilman ohjausten, se menee ihan mihin se haluaa. Ei sillä ole mitä tehdä sitten, kun se lähtee. Make on päässyt tämmösen Expeditionin makuun. Kyllä. Mut näillä mennään, mitä on annettu. Mut nyt syömään ja nukkumaan. Öitä.